Joo, tässä taas. Hyvät uutiset. Hiilen käyttö on jossain määrin joissain voimaloissa vähentynyt. Huonot uutiset. Sähköpula uhkaa. Tässä on myös Intialle aika ikävä tilanne tässä vaiheessa. Jotkut sanovat, että sillä on vakava energiakriisi tiedossa, koska on niin, että niiden hiilivarastot on vain muutaman päivän päässä niin kuin loppumisesta. Että koko ajan tarvittaisiin lisää tätä energiaa. Jos sitä ei tule, no sitten tulee sähkökatkoja ynnä muita vastaavaa. Eli tämä on aika karussa tilanteessa ollaan tässä vaiheessa Intiassa. Ja kyllä se heijastuu Suomeenkin ja muuallekin Eurooppaa sinänsä. Ja se takulla tulee Suomessa toimimaan vähän vahvemmin. Mutta tämä Intian tilanne on aika huolestuttavaa tietyllä tavalla, että kun se on oikeasti katoamassa niin kuin se varastot. Eli seurauksena on niin kuin sähkökatkot, hinnan nousut ja voimaloiden kannattavuuden romahtaminen. Sinänsä voi se valtio pakottaa, että ette saa pyytää lisää rahaa. No, voimalat sanoo, ei meillä ole varaa, koska meillä ei ole enää raaka-ainetta, meidän täytyy laittaa kaikki kiinni, me voidaan maksaa tätä, koska energiahinta on kallistunut ja muita vastaavaa. Kiinassakin on isoja energiapulaa sinänsä, joten se on kai pistänyt kivihiilin viennin niin kuin kiinni sinänsä. Se, mitä nyt se vie. Ja Australiastahan se ei saa tuoda sinänsä, kun sillä on kauppasota sinän kanssa. Mutta kumminkin iso kivihiilipula on alkanut olla sinänsä. Ja se heijastuu, kun hinnat nousee, niin heijastuu se muuallekin Eurooppaan. Ja sehän rupeaa vähän hieman tuntumaan Euroopassakin sinänsä. Ja mä näin nyt hieman otsikoita siitä, että vielä, että nämä tuet, joita tullaan maksamaan kansalaisille, kai että niillä on varaa ostaa, tai sitten pakotuksia, että yhtiöitä ei saa nostaa hintoja, vaikka niiden kulut kasvaa. Ne on vielä kuulemma kansallista maaperää, mutta näköhän käy niin kuin eurokriisissä, että kaikki joutuu maksamaan kaikkien energian tarpeesta. Eli paskat ilmastonmuutoksesta, kun näkee sähkölaskun eurooppalainen kuluttaja, siinä vaiheessa rupeaa miettimään, että ehkä jotain tarvii tehdä. Ja tämä onkin ihan mielenkiintoinen tilanne, jos se Intian sähköpula on niin kuin sellainen, että sieltä kivihiili loppuu. Ja se nostaa takulla hinnat siinä vaiheessa aika kovalle siinä vaiheessa. No, se mitä pystyy maksamaan tietyllä tavalla. Ja no, hinta löytää kyllä vapailla markkinoilla sen tilanteensa. Mutta jos niitä ei anneta olla vapaat, niin kuin Euroopassa vähän, että maksetaan tukiaisia. No, en mä nyt tiedä, pystyykö voimayhtiöt siinä vaiheessa, jos niitä pakotetaan, että ette saa pyytää sähköstä tämän tai korkeampaa hintaa. Ja siinä vaiheessa voi olla, että niille tulee ongelma sinänsä, että niin, mun pitää edelleen maksaa raaka-aineesta, jonka hinnat on mennyt kattoon sinänsä. Okei, me pistetään homma kiinni, tämä menee konkurssiin. No siinä vaiheessa rupeaa varmaan vähän hermostuttamaan päättäjiä sinänsä, että niin, jos tämä menee kiinni, niin sitten ei ole kenelläkään sähköä, että pitääkö mun vähän kannattaa, että kansa ei niin kauheasti tuhla, varsinkin kun kaasuvarat on Euroopassa ja muuallakin vähän tiukalla. Ai niin, Venäjä haluaa vähän jotain lisää niin kuin pakotteista pois, muuten ei tule kaasua. Oho, mitäs me nyt tehdään? Tietenkin Länsi-Euroopassa paskat niin kuin kansalaisoikeudesta ja pakotteista, mun on pidettävä oma kansa tyytyväisenä. Niin ja siinä luultavasti käykin sinänsä. Mä odotan ihan mielenkiinnolla kyllä, millä tavalla tässä tulee tapahtumaan. Tämä Intian sähköpula kivihiilestä johtuen tulee olemaan ehkä alkusoittoa sinänsä, mitä tapahtuu. Ja on hyvä, että nähdään, mitä siellä tapahtuu, koska voi olla, että se homma tulee Eurooppaan. Meillä tulee olemaan kylmä talvi. Ja meidän uusi ydinvoimalamme pitäisi nykyisten suunnitelmien vasta olla ensi syksynä vasta valmis, että se työntäisi voimaa verkkoon. Joo, pitkä talvi tiedossa. Tässä kaikki. Jatko.